Joo, tervetuloa kaikille tähän Donald Trumpin online-tuotekoulutukseen. Nyt on vuorossa Poraus 2. Ja mun nimi on Pekka Laukkanen ja toimin myyntipäällikkönä täällä Suomessa. Ja toinen kouluttaja on Kimmo Rautaa ja tekninen myyjä Keski- ja Pohjois-Suomessa. Ja safety first, niin kuin viimeksikin. Huolehditaan turvallisuudessa siellä, missä ollaan. Sitten webinaari aikana, jos tulee kysymyksiä, niin voi laittaa tänne chattiruutuun sitten. Vastaillaan niihin sitten niin koulutuksen lopussa. Tai sitten voi ihan suullisestikin esittää kysymyksiä loppupuolella. Pekka, olla pitäisi päästä jonkun sisälle. Siinä oli porukkaa tulossa. Jeps. Ja sitten mennään aiheeseen. Katsotaan tässä ekaksi. Niin ruvetaan katsomaan tätä Pora-asioita, että minkälaisia asiakkaita on, ketä käyttää Poria. Tässä on nyt tämmöinen karkea jako kolmeen eri asiakaskuntaan. Tässä kaaviossa on alhaalla on tämä vaaka-akseli, missä on sarjakoot. Tänne vertikaaliakselilla on automatisointiaste. Ja täällä alkupäässä niin täällä on sitten niin kunnossapito. Asiakkaat, mitkä enimmäkseen on käytössä manuaalikoneita, siellä yksittäisiä kappaleita työstetään enimmäkseen. Seuraavalla tasolla tässä on yleiskonepajat, alihankintakonepajat tai sitten isommat tämmöiset kunnossapitoyritykset. Siellä on enimmäkseen käytössä CNC-koneita, mutta löytyy myös manuaalikoneita. Särekoot sitten isoneet tietenkin siinä samalla. Sitten viimeinen ylin kategoria, niin täällä on sitten oikeastaan täysin automatisoitu tuotanto. Oikeastaan pelkästään CNC-koneita, robottisoluja ja ehkä sitten miehittämätönkin vuoro löytyy sieltä sitten. Siellä on sitten isot sarjakoot ja tehokkuus tällä huipussaan. Ja tässä on sitten niin, siihen liittyen sitten on tämä työkalugraafi tässä kanssa. Siellä on vaaka-akselilla on lastaamisnopeus ja sitten vertikaaliakseli on työkalun kesto. Ja täällä alapäässä sitten niin löytyy nämä pikateräs-työkalut, mitä viimeisin käsiteltiin vähän. Tämä on tämä yleispikateräs M2. Nämä on kobottisiosteisia pikateräksiä. Niin niiden käyttöalue on lähinnä sitten täällä kunnossapito asiakkaissa tai sitten näissä yleiskonepajoissa, missä välttämättä ei se sarjakoon tai tuo tehokkuus ei tarvitse olla huipussaan. Et sieltä löytyy nämä pikateräs-työkalut, missä on hyvä varsinkin tämmöisille haastaville yleiskäyttöön ihan toimivia työkaluja. Sitten kun mennään tänne, missä on isot sarjakoot ja tuottavuus pitää olla iso, niin sieltä löytyy sitten nämä kolmetaiset työkalut ja laadukkaammat pikateräs-työkalut. Ja otetaan katsoa lähemmin näitä Porian suorituskykyä. Tässä nyt löytyy vaaka-akselit on tuottavuus, sitten niin vertikaaliakselilla murtolujuus, sitten ylhäällä on vielä näiden Porien toleranssin alueet. Jos puhutaan nyt näistä pienistä
tuottavuuksista ja yleisraaka-aineista, niin silloin hyvin soveltuu nämä yleisraakaponeet, yleisporat sen tyyppisen työstä. Ja sitten kun mennään tämän toiseen päähän, missä on korkea tuottavuus ja vaaditaan myös reijiltä hyvät toleranssit, niin silloin täältä löytyy nämä kovametalliset työkalut. Täällä on esimerkkejä meidän tuotekoodeista, on nämä R4-alkuiset porseporat ja sitten löytyy myös tämmöisiä CDX R5-alkuisia poria. Tässä keskivaiheella on sitten näitä muita poria, mistä löytyy kobolttisijoitteisia poria, missä tuottavuus on keskivaiheella ja sitten niin toleranssiluokka on myös erittäin hyvä, että H10. Jos nyt pitää porata vaikka yleisreikiä, missä toleranssi on semmoinen yleistoleranssi, niin monta kertaa soveltuu sitten nämä peruspikatelasporakset. Porat. Mutta jos reijävaatimus on parempi H8 ja H9 luokkaa ja vaikka parattaisiin muutamia reikiä, niin silloin oikeastaan pakko valita nämä tehokkaat, laadukkaat porat täältä kovametallipuolelta. Päästään samoihin toleranssialueisiin. Ja tätä kärjikulmaa katsottiin viimeksikin vähän, ja nyt jatketaan sen katsomista enemmän tässä, ja miten se vaikuttaa poran toimintaan. Tässä on tämä kärkikulma, ja syöttö eteenpäin, ja sitten lastun paksuus löytyy myös tuosta. Ja tässä nyt on vertailu tähän yleiskärkikulmaan, mikä on tästä 18 astetta, mikä löytyy tästä yleisporista. Siinä on niin kuin pienempi kärkikulma, 90 asteen kulma, mitä käytetään pehmeämmissä raaka-aineissa, esimerkiksi alumiinissa ja muovissa. Sitten on tämä toinen kärkikulma, 40 astetta, joka on sitten näissä porissa, mitkä vaatii, mitkä on tarkoitettu lujemmille raaka-aineille. Tässä on muutamia asioita, mitä katsotaan lähemmin, että jos katsoo pääsärmän pituutta, niin mitä isompi tämä kärkikulma on, niin sitä lyhyemmäksi tuo pääsärmän pituus menee. Jos ajattelee, että tämä pääsärmä olisi vaikka 80 astetta, silloin se on lyhimmillään tuo pääsärmä. Mitä pienempi tuo pääsärmän kulma on, niin sitä pidemmäksi se pääsärmän pituus menee sitten. Ja samalla kun se pääsärmän pituus on lyhempi, samalla lastut sitten paksuneet siinä. Ja se taas osaltaan vaikuttaa siihen, että työntövoiman tarve on silloin suurempi, kun lastut on paksumpia. Mutta sitten kun toi kärki on suurempi, niin se vaikuttaa poikkisärmään silleen, että sitten tulee vahvempi. Mutta niin samalla sitten tuo ulkosärmä kulma, mikä on täällä näin, mitä isompi tämä kulma tässä on, niin sitten lähemmäksi tulee 90 asteen kulmaa tuo ulkosärmä, ja sitten tavallaan se tulee heikompi siitä. Jos vertaa sitä, että se tuo pääsärmän pituus olisi, niin, tai tuo kulmoista, niin kitempi, niin silloin se kulmakin tulee niin vahvemmaksi täällä. Ja sitten tulee tämän toiselle puolelle. Ja reijän tarkkuus se suurenee, mitä isompi tämä kärkikulma on täällä. Tämähän nyt on tärkeää, kun tämä 140 asteen kärkikulma on justiin näissä raaka-ainekohtaisissa porissa. Sanotaan 130-40 astetta on se alue, missä on, mitä valitaan. Niin silloin on tärkeää, että se on vahva toi poikkisärmä. Ja sitten tuo reijän tarkkuus saadaan paremmaksi sillä, on tuo isompi kärkikulma.
katsotaan tämä lastaamista nopeutta ja syöttöä. Ja mitä ne löytää sitten ja voi laskea. Monella valmistajalla on suositusarvoja noissa luetteloissa ja meiltäkin löytyy, jos menee katsomaan sitä yleisaukeamaa, niin A2 löytyy sieltä suositusarvot eri raaka-aineille. Tässä on tämä AMG-raaka-ainetaulukko ja siinä se keltainen väri ja ykkönen kertoo, että se on teräsalue. Ja 1.1 on pehmeät teräkset ja mitä isompi tämä kakkosnumero tässä on, niin sitä lujempaa terästä on. 1.5 ja 1.6 on työkaluteräksiä ja sitten ylöspäin mennään karkastuun teräksiin, mille tämä nyt ei sovellu tämä pora. Mutta tässä on sitten näitä lastoamisarvoja näille eri teräksille. Nostaa esimerkki tästä vaikka tämä 1.2-ryhmä, mihin kuuluu rakenneteräkset. Esimerkiksi FE52 tai S355 nämä teräkset. Siinä suositus lastoamisnopeus on 40 metriä minuutissa. Ja syöttökoodina tässä on J, niin kohta palataan. Ja tässä on tämä kaava, millä lasketaan sitten se pyörimisnopeus. Sitä tarvitaan monta kertaa, kun laitetaan manuaalikoneeseen tai pylväsporakoneeseen tai kakkuporakoneeseen. Tällä voi laskea sen nopeuden sitten. Siihen pannaan 40 kertaa 1000 jaettuna pi kertaa porahalkasiin. Saadaan sitten se pyörimisnopeus. Tai sitten voi katsoa meidän luettelosta teknisestä osiosta. Jos ei kaavaa muistissa, niin voi katsoa sieltä sitten manuaalisesti. 6 millin pora, mennään tuonne 40 metrin minuutissa ja tästä saadaan sitten se pyörimisnopeus 2122, mikä voi sitten niin laittaa työstä koneeseen. Sitten oli tämä syöttökoodi J, mennään katsomaan seuraavaa taulukkoa, sieltä löytyy J tuosta kohtaan ja sitten mennään 6 millin kohdalle. Niin sieltä löytyy sitten toi syöttöarvo pyöreistä 0.2 milliä per kierros. Ja sen voi muuttaa sitten niin pöytäsyötöksi tällä kaavalla. Oho. Siinä on, laitetaan tuo pyörimisnopeus, mikä saatiin äsken, toi reilu 2000 kertaa toi syöttöarvo 0.2, niin saadaan 418. Tämä on tärkeä asia, tämä lastoamisnopeus. Tässä jos vertaa näitä eri raaka-aineita, esimerkiksi tämä rakenneteräs on 1.4-ryhmäteräkset, mihin kuuluu 4.2-kromiteräkset. Siinä on 30 metriä tuo lastoamisnopeus. Ja tässä vaativissa työkaluteräksissä se on pelkästään 10 metriä lastoamisnopeus. Jos vaikka pitää poraa reikä akkuporakoneella näihin eri raaka-aineisiin, niin jos vetää täydet kierrokset akkuporakoneessa, minkä voi tehdä tälle perusteräkselle. Mutta jos käyttää samaa nopeutta vaikka tänne työkaluteräkseen, niin se on oikeasti pitäisi olla niin kuin neljännes vaan siitä arvosta. Niin sehän tulee kulumaan paljon nopeammin, sit, jos samoilla arvoilla työstää lujempaa terästä. Nämä kannattaa huomioida, kun eri raaka-aineita porailee. Näissä uusissa nykyaikaisissa porakoneissakin niihin voi ohjelmoida erilaisia valmiita pyörimisnopeuksia ja voisi ottaa käyttöön eri raaka-aineilla. Niin se pora kestää myös pitempään sillä. Tässä nyt on muutamia esimerkkejä sitten näistä yleisporista. Siinä on ihan tämmöinen perus yleispora, muoto A, missä on tämä kartiomainen kärki, jota kanssa mainittiin viime kerralla. Siinä on tämä tyypin N-muoto lastuurassa, mikä oli se yleismuoto. Ja plussaa tässä porassa on, että se on yleiskärki, helppo terottaa. Siinä on lastuva särmä, poikkisärmä ja toinen särmä, joka on helppo terottaa. Ja huonompaa siinä on sitten niin itse keskittyvyys. Se johtuu nyt tästä poikkisärmästä, se on pitkä. Ja
samalla se vaatii myös suuremman työntövoiman, tai pitkä poikkisärmä. Ja vastaavia poria siitä on sitten, niin löytyy erilaisia pituuksilla, että erittäin lyhyitä, pitkiä poria. Sitten tämäkin kannattaa muistaa, että A-70, missä on ohennettu varsi. Siinä on puolen tuuman toi varsi, mikä menee sitten esimerkiksi 13 millin istukkaan. Et jos pitää isoja reikiä porata 30 millin saakka vaikka, niin voi ottaa tämmöisen ohennetulla varrella olevan poran sitten. Sitten tässä on tämä toinen yleispora, A002. Siinä onkin sitten tämä toinen muoto. Pora, siinä on muoto C, mikä on tämä ristiterotettu. Sitten siinä on samalla on tämä pinpinotettu kärki ja lisää kulutuskestävyyttä. Ja samalla voisi myös isommilla työstarvoilla porata. Ja hyvä tässä muoto C on sitten itse keskittyvä kärki. Ja samalla sitten se, kun tämä pieni poikkisärmä tässä verrattuna tähän toiseen poraan, ja se olisi kolmannes vaan siitä, niin se sitten pienentää myös työntövoimia, alkaa poraamaan. Tästäkin löytyy negatiivisia puolia. Ja kyllä, siinä on aggressiivinen leikkuu. Sitä ei suostele reijän suurentamiseen. Josta niin pitää isompia reikiä tehdä alkuperäisen reikään, niin silloin tämä pora olisi parempi siinä. Siinä on vahvempi tämä erotusmuoto. Ja myös, että se vaatii sitten niin koneterotuksen, tämä A02. Se on vaikea alkaa itse terottaa tämän näköistä muotoa. Ja kannattaa huomioida myös, että jos poraa ohuita peltejä tämän aggressiivisen leikkuun takia, niin kannattaa olla varovainen siinä, kun lähtee poraamaan, ettei se vedä itsensä läpi siitä pellistä. Samoin jos muita pehmeitä aineita poraa, niin kannattaa vähän jarrutella siinä, ettei se liian nopeasti tee sitä reikää. Jos vaikka on ohut puulevy, mistä pitää porata vain joku reikä, ettei se mene läpi siitä sitten. Ja vastaava pora on sitten A022. Tästä muuten voisin mainita vielä, että niin tässä on tämä sininen palkki, niin tämä pääkäyttöalueen molemmille teräksille on teräkset. Jotain yleisporaa, niin siellä pystyy sitten niin muitakin raaka-aineita porata. Ja tässä tämä toinen yleispora, niin siinä pääkäyttöalue on sitten niin ruostumattomat aineet. Tämä on se meidän koodi on A108 sille poralle. Edelleen on tämä muoto C, mikä oli se ristiterotus. Siinä oli toi lyhyt poikkisärmä ja itse keskittyvä ja pieni työntövoima. Mutta niin, tässä on sitten eri toi nousukulma, mikä äskeisessä porissa. Siinä on tyypin W nousukulma, mikä oli jyrkempi. Se oli myös puhetta viime kerralla. Ja toi nousukulma on yhteydessä tuohon rintakulmaan. Kun on jyrkkä nousukulma, niin sillä saadaan sitä aikaan tämä positiivinen rintakulma tänne leikkualueelle. Ja se on tärkeää, että parataan näitä ruostumattomia raaka-aineita. Ja tämä muoto tekee sitten, että se on kevytleikkuinen ja myös, että lastut saadaan pois tehokkaasti sieltä reiästä. Mennään seuraavien yleisporiin, missä pääkäyttö olevan lujat teräkset ja sitten niin kuumalojat teräkset tai nämä superseokset, missä on titania- ja nikkeliseoksia. Tässäkin on tämä muoto C, mikä on missä on lyhyt tämä poikkisärmä ja itse keskittyvä. Ja tästä on lisäksi sitten vahvistettu sydänosa, mikä sitten on tärkeää, kun porataan näitä lujia raaka-aineita. Tämä vahva sydänosan muotoilu tekee, että sitten ei tule se taipumaan niin herkästi sitten. Soveltuu hyvin vaativiin olosuhteisiin. Tässä kannattaa myös muistaa sitten, että niin, kun porataan lyhyitä reikiä, niin
ehdottomasti kannattaa näissä tilanteissa valita tämä erittäin lyhyt pora. Mitä lyhempi tämä varsi on, niin, tai pora, niin sitä vähemmän se taipuu sitten. Tässä vieressä on sitten niin ykkösvalintana on nämä punaisen alueen raaka-aineet, mitkä on näitä valurautoja. Ja tässäkin on niin, tyypin N-tää nousukulma, on se yleisnousu. Tässä onkin sitten niin, juotetut kovametallipalat. Ja valurauta voi monta kertaa olla kuluttavaa, niin siinä on sitten laitettu erikseen tänne kovametalliset nämä kärjet, mikä sitten lisää kulutuskestävyyttä. Sillä saadaan sitten niin parempi tehokkuus, kun parataan näitä kuluttavia aineita. Ja vastaava lyhyt pora on sitten niin A-sta 24. Tästä jatkaakin sitten niin Kimmo eteenpäin, ole hyvä. No niin, tervetuloa vaan minunkin puolesta poraus kakkoseen ja Pekka tuossa minusta puhunut pikaterasporista. Nyt on sitten kova metalliporan vuoro yleispora puolella. Tämä on tämmöinen kuin muoto. V on tuo kärki, kans hyvin pistemäinen kärki. Siinä on nelipinta hionta, poikkisärmä on tosi lyhkäinen, keskittyy hyvästi. Kuvastakin näkee, on todella tilavat lastuurat siellä. Ja lastujen poistuminen on sitä kautta eriomaista. Ja soveltuu myös käsikoneille, että niin yleiskäytössä, jos haluaa pitää esimerkiksi hyllyssä jotain tämmöistä yleisporaa kovametallipuolelle tai muuten vain konepajassa haluaa jotain tämmöistä kovametallipuolelle yleisporaa pitää hyllyssä, niin siinä on kaksi hyvää vaihtoehtoa. On tuo R100, joka on DIN 338, eli ihan normaali yleisporaa mitoituksella, ja sitten löytyy erittäin lyhyt malli R120, niin se on sama geometria molemmissa. Tuosta lastun muodostuksesta, kun näitä poria nyt sitten kehitellään eri lailla, raaka-ainekohtaisesti lähinnä kehitetään ja eri valmistajat niitä kehittelee, niin siinä aina on tiettyjä syitä, miksi sitä kehitystyötä tehdään. Ja tuosta kuvasta nähdään hyvin tuo yleisporan lastun muodostustilanne, eli siinä punaisella peukulla alaspäin, niin tuo lastu ottaa tuonne porattuun seinämään. Ja sitä kautta se aiheuttaa kitkaa siellä. Ja tuo johtuu siitä, että kun ei tuota ole mitenkään erityisesti muotoiltu tuota poranterän kärkiä, niin sitten siinä viheriällä peukulla on tämmöinen vähän kehittyneempi versio porasta, jolloin se lastu niin kuin käpristyy jo ennen kuin se ottaa sinne seinämään. Lisäksi siinä on sit, niin kuin kärkimuotoilua tehty sille poralle, että se on niin kuin se leikkaa keviästi ja sitten heti alussa tuo lastu lähtee menemään tuommoiseksi niin kuin pienemmäksi. Ja tällä konstilla saadaan kitkaa pienennettyä ja sitten myös leikkuun neste pääsee paremmin tuonne kohteeseen, kun sinne tulee tilaa tuonne poraan ja seinämän väliin. Meillä on näitä raaka-ainekohtaisia poria. Ne on näitä ADX-porat ja PFX-porat niin kuin pikateräspuolella. ADX-pora on ihan ensimmäisiä niin kuin tämmöisiä high-tech-poria, mitä on niin kuin maailmassa kehitetty. Dormer oli ihan ensimmäisten joukossa, kun lähdettiin kehittämään yleisporasta vähän tehokkaampaa, parempaa versiota, niin se oli ihan ensimmäinen tämä ADX. Siinä on tämmöinen kierteinen kärki, kupera pääsärmä. Tämä on ollut tosi pitkään meillä tämä tuote. Sanotaanko, että se on ollut jo kymmeniä vuosia. Ja edelleen se on ihan loistava geometria. Sen vuoksi siitä on vaan tullut uusia ja uusia versioita.
siinä on kartiomainen päästö ja poikkisärmässä on myös päästö. Tehostaa itsekeskittyvyyttä, sitten reijän laatu paranee ja toleranssi myöskin siinä paranee. Ja sitten kun on kuperat pääsärmät, niin ne tehostaa sitä lastun katkaisua ja kierroskohtaista syöttyä ja lisätä ja sitten työkalu eli-ikä sitä kautta jatkuu. No sitten meillä on toinen tämmöinen kuin PFX, vähän niin kuin brändi, niin näissä on niin kuin syvän reijän muoto ja sitten tämä kärkiosa on tämmöinen hyvin kevennetty. Siinä on parapoliset lastuuraat, oikein tilaavat lastuuraat, lastut pääsee tulemaan hyvin ulos sieltä. Ja se on tosi tukeva, se leikkuusärmä siinä. Ja myös taipumusjäykkyys on niin kuin ihan kohdallaan. Ja tuossa nuo parapoliset lastuuraat, mitkä siinä on, niin siinä on 25-30% tilavampi se sydänosa siinä porassa, että on erityisesti syvän reijän porauksiin tarkoitettu, mutta soveltuu myös ihan lyhkäisiinkin reikiin, että siitä löytyy molempia versioita. Rostumattomille teräksille on kehitetty monenlaisia poria vuosien saatossa. Tässä on nyt ihan niin kuin uusin, mitä meillä on, tämä A147. Siinä kärki on muoto B. Siinä ei ole mitenkään, niin kuin tuossa kun katsoo kärkeen päin, niin mitään erityistä tuossa, mutta kun tuo poikkisärmä on hyvin pieni siinä. Ohennettu pääsärmä, on matalat leikkuu- ja työntövoimat. Sitten se on kobolttiseosteinen pora. Meillähän on nykyään sitä HSCO ei ole enää niin kuin käytössä sitä merkintää, vaan se on aina HSS-E. Ja konekäyttöön se on suositeltu niin kuin etupäässä ruustumattomille superseoksille. Tuossa on samat viivat, mitkä oli aikaisemminkin tuossa Pekan esityksessä. Ja sitten tuolla oikealla ylhäällä näkyy, että se on tuommoisen kuin konepaja ympäristö on jo ihan hyvä, että jossa on manuaalikoneita ja CNC-koneita samassa pajassa, niin käy ihan loistavasti siihen segmenttiin. Tuosta näkyy tuo kärjehionta vielä, miten voimakkaasti sinne on hiottu tuonne poran rintapintaan, niin tuommoinen kevennys tavallaan, että se on hirmun siinä alempana A147 kohdalla, niin siellä näkyy se voimakas hionta, mikä sinne on tehty tuonne rintapintaa. Tässä vielä vähän tarkemmin näistä ADX-porista. Siinä nuo raaka-ainealueet on aika moiset, että on niinku tämmöinen tehoporien yleispora, että käy teräksille ruostumattomille, käy valurautaan ja sitten myös tuonne ei-rautametalleihin tuo vihreä alue tuossa. Ja tuossa olikin jo puhetta tuosta kuperasta pääsärmästä ja niin poispäin. Nuo lastut on tuommoisia pieniä, mitä siitä syntyy silloin, kun porataan tämmöisillä niin kuin suositusarvoilla, päästään ajamaan oikein kunnolla, ottaa sitä lastua, niin se on tuommoista pientä murua, toimii sitten lastun kuljettimissa ja sillä lailla hyvin siellä, että ei tuki eikä myöskään kierrä tuohon poran varteen mitään lastua. Siitä ihan perusversio A510, joka on ihan puhas pikateräs, ja sitten erittäin lyhyt versio A520, sama geometria eri pituudet. Sitten on edelleen kehitetty ADX-pora, mitä jo sanoinkin, että kun sitä on lisää on kehitetty näitä, niin siellä on sitten kanavalliset ja on kobolttiseosteinen tuo raaka-aine siinä. Ja Tian Top on sitten siellä se pinnote. Ja ihan samat ominaisuudet kuin tuossa aikaisemminkin. Tietysti tuolla pinnotteella saadaan kulumiskestävyyttä lisättyä, kuumalujuutta lisättyä ja parannettua työkalu eli-ikää ja niin poispäin. Tämähän on sillä lailla, jos on kovaa metalliporien kanssa ongelmia työstökoneissa, on vanhoja koneita tai muita, että tahtoo lohkeilla porat, mennä poikki tai muuta ongelmaa tulla, niin tämmöinen pikateräs ADX, niin se kestää siellä, se sallii semmoista värinää, tärinää, ei lohkeille, tulee nopeasti hyvälaatuista reikää
Se on ihan paikallaan, vaikka onkin pikaterästyökalu, niin tosissaan tämmöisessä niin kuin suurtehotuotannossa. Ja sitä löytyy aika suuriakin halkaisijoita sitten, ja myös spesiaaleja löytyy, että me tehdään tuosta, koko ajan tehdään tuosta poramallista erilaisia spesiaaleja, eri pituuksia ja halkaisijoita. PFX-porista ihan samaa, siitäkin oli tuossa alussa jo vähän juttua. Tässä on se parabolinen alastuura ja hyvin pieni kärki, tuommoinen U-kärki. On ne tilavat lastuurat siellä ja siinä on noita pinnottamattomia on tuo A900 ja sitten vastaavia poria samalla geometrialla on sitten A920, 940 ja sitten 97 sarja. Sitä löytyy sitten vielä eri mittoja. Oikein pitkiä poria löytyy tuohon sitten niin kuin pinnottamattomana. Ja samaa poraa pinnotettuna. Siellä on Alcrona top-pinnotus. Nämä pinnotukset vähän vaihtelee näissä. Se on aina vähän, että mitä halutaan. Niin sen mukaan sitten pinnotellaan. Ja kulumiskestävyyttähän tässäkin saadaan sitten lisää tuolla pinnotteella. Ja lämmöisietua ja niin kuin lastoamisnopeuksia voidaan nostaa ja syöttöä voidaan nostaa ja niin poispäin. Ja siinä on A901, eli kun tuo ykkönen tulee tuonne perään, niin siellä on sitten pinnotus ja sinne sitten vastaavat porat A921 ja 9, eli ykkönen on sitten pitkämaa. Syöreän porauksen strategiasta. Sitähän on monenlaista. Tässä esimerkissä on nyt niin kuin neljä vaihtoehtoa, että jos pitää porata syvään reikä, eli tässä tapauksessa nyt tavoitteena on tuo 10 kertaa D-reijän poraaminen. Eli ajatellaan nyt, että 10 millin poralla porataan sitten 10 kertaa D, niin nyt ollaan poraamassa 100 milliä syvää reikää. Ja sehän sitten on oltava poraa sen mukaan, että moinen reikä onnistuu. Ja tässä on esimerkiksi sarjaporaus kautta katkoporaus, sitten on sarjaporaus, sitten on pelkä katkoporaus ja sitten yhdellä syötöllä poraus. Eipä sitä nyt aina osaa sanoa, että mikä se paras on. Monenlaista porausmenetelmää käytetään ja sitten tähän vielä linkittyy täyskovametalliporat ja niiden hyvät ominaisuudet ja niiden ohjausporat ja muut, mutta tässä nyt on niin kuin, halutaan vähän kertoa, että miten sitä niin kuin, voidaan tehdä tätä asiaa. Tuo vihreä, pelkkä vihreä viiva on kertaporaus, eli ei tyhjennetä välillä. Punavihreä on tämmöinen katkoporaus sitten, tyhjennetään, käytetään poraa vähän ulkona sieltä reiästä ja samalla lastu poistuu sieltä sitten mukavasti. Tässä ensimmäisessä sarjaporaus, katkoporaus, siinä tarvitaan 3 poraa. Kaikki on tämmöisiä yleisporia, erittäin lyhyt pora ensin siellä, 2,5 kertaa D. Ja sillä porataan ensin kerralla sen syvyyselle, kun tuo sallii, eli 2,5 on aina se suositussyvyys, joka voidaan tavallaan porata ilman välityhjennystä. No sitten porataan vähän pitemmällä poralla ja siinä käytetään jo sitten katkoporausta ja porataan syvyyteen 6 kertaa D ja sitten otetaan vielä tämmöinen 10D-pora ja sillä sitten katkoporaillaan niin, että saavutetaan tuo 10 kertaa D. No siinä lukee kallis ja hidas ja vakioporat on kysymyksessä. Toisessa esimerkissä sitten tehdään sarjaporaus ilman katkoporauksia. Ja siinä käytetään 2 poramallia. Nyt on 3 poraa, mutta voidaan tuo lyhyt reikä, aloitusreikä voidaan tehdä jommalla kummalla ADX-poralla tai PFX-poralla. Sitten kun se on tehty se aloitusreikä, niin sitten otetaan tuommoinen pitkä PFX-pora 10D, jolla porataan sitten jälleen kerran ilman katkoporausta se reikä valmiiksi. No kolmantena on sitten katkoporaus, eli lähdetään heti suoraan 10D-poralla poraamaan sitä reikää. Mehän sitten jossain vaiheessa joudutaan katkoporaustakin siellä sitten harrastamaan, kun mennään oikein syvälle. Itse asiassa voi olla, että tuo pora ei ole 10 kertaa D, että se voi olla vaikka 6 kertaa D, että sillä voidaan porata 10 kertaa D, niin silloin pitää käyttää tuota katkoporausta. Se on erittäin hias porausmenetelmä tietysti, ja tuommoisella, kun lähdetään pitkällä poralla poraamaan, niin kuitenkin pitäisi aina
varovasti lähteä sitä pinnasta pienellä syötöllä, vaikka puolitetaan syöttö, kun lähdetään pitkällä poraamaan. Tai sitten porataan aina kuitenkin lyhyellä poralla sille esiporaus. Tuolla viimeisessä esimerkissä sitten on tehopora PFX. Ajetaan sillä sitten niin kuin kerralla se valmiiksi se reikä. Se on sitten taloudellisin siinä mielessä, että kun se on tämmöinen syöreijän pora ja lastut pääsee hyvin tulemaan pois ja nestettäkin pääsee menemään sinne reikään, niin se on taloudellinen. Kaikkia näitä menetelmiä käytetään ja sitten vielä lisäksi käytetään näitä täyskuvametallikanavallisia poria. Mutta niistähän meillä tulee sitten lisää koulutusta tässä sitten jatkossa myös näistä kovametalliporista. Tässä on jäähdytysmenetelmistä porauksessa. Tuo emulsiohan on semmoinen yleinen, mitä käytetään öljyn ja veden seos, tämmöinen maitomainen aine. Se on suositeltua sekä pikanteräs- että kovametallityökaluille, kaikille raaka-aineille. Ja sitten on tämä MQL-voitelu, eli se on minimivoitelusta puhutaan. Minimum quantity lubrication on tuo lyhenne tuossa. Niin siinä syötetään öljyä ja paineilmaa karasta läpi ja samalla porasta läpi voidaan se syöttää, jolloin se voitelee ja sitten se jäähdyttää myös siellä. Ja on erittäin hyvä kovametallityökaluille kaikille raaka-aineille. Sitten porauksissa käytetään myös ihan öljyä. On tämmöisiä, niin kuin, tehdään, esimerkiksi jos tehdään paljon pieniä kappaleita, on tämmöisiä pitkäsorvausautomaatteja ja tämmöisiä, niin voidaan ihan öljyllä, leikkuuöljyllä porata. Ja se on erittäin tehokasta poraamista. Soveltuu kaikille raaka-aineille. Sitten reikiä voidaan tehdä myös ihan kuivana. Paineilmaa voidaan käyttää siinä vähän niin kuin lastunpoistoon. Lähinnä kova metallityökalut ja valurauta. Eli tuo K on valurautaryhmä tuossa. Niin suositellaan siihen. Näin, me saatiin poraus kakkonen. Pikkusen meni ehkä yli ajalle, mutta niin. Tulihan tässä nyt sitten asiaa. Onko meille Pekka tullut kysymyksiä aiheeseen liittyen? Ei näytä olevan kysymyksiä. Ei mitään muuta kuin sitten vaan, jos tulee jotakin mielen päälle, niin palatkaa asiaa, ottakaa meihin yhteyttä ja kysykää. Me kyllä jeesataan näissä asioissa ja poravalinnoissa. Minun puolesta, jos ei ole kysymyksiä, niin toivotan kaikille oikein mukavaa viikonloppua. Ja kiitoksia osallistumisesta.